kortti. Mainio. Toista. Huomila. Valtaenkilöt. Karilainen. Lehtonen. Ari Salo. Pelaako ketään semmoisia, jotka aikanaan pelasivat silloin, kun mikä oli ennen konkurssia se aika hyvä? Meillä on toimeen kapteeni Pulkkinen. Se pelasi silloin. Niin tuota, millä numero? 8. Se on pelannut ennen. Silloin Veikkausliiga. Joo. Se on paikkoja. Usein kaikki maa. No vittu, kun jää bussiin. Onks kella kaljaa heittää? Come on! Myllykoski! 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 Aika hyvin ne antaa takaa. Ja ottelu isä tänään tässä pelissä Länsi-Savo. Aja se! Voi, voi, voi! Ai maa! Oh, hey!
No niin. Niillä oli järjestelmä käynnissä. Hyvä Miro! Kakkoseen, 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 kakkoseen!